Tää... Arvoisa aluevaltuusto, tervetuloa Riihimäille ja isännille ja emännille tänne. Kiitokset siitä, että ollaan saatu kokoustilat Riihimäeltä. Tämä on meille iso arvo, että kierrämme hyvinvointialueen eri kunnissa kuulemassa ajankohtaisia kuulumisia ja näin tutustumme samalla alueeseen syvemmin. Ja nyt ennen kuin mennään varsinaisiin kokousasioihin ja avataan kokousta virallisesti, niin johtajaylilääkäri Jarmo Lappalainen Riihimäen seudun terveyskeskuksen kuntayhtymästä käyttää lyhyen isännän puheenvuoron tässä. Noniin. Arvoisat valtuutetut, kiitos kutsusta tulla avaamaan tämä varmaan teidän tärkein kokous tähän astisista. Mä oon Jarmo Lappalainen ja mä oon Etelä-Savosta tullut tänne, että vastuu vielä siirtyy teille, koska olen vasta ollut 1,5 vuotta täällä. Ja siellä toimin aiemmin yleislääkärinä, johtavana lääkärinä ja sitten olin siellä Essotea synnyttämässä. Eli olen kerran tämän mankelin osittain käynyt läpi. Toki tässä on erilaisia piirteitä tällä hetkellä. Meillä täällä Riihimäellä niin on hyvin paljon panostettu perusterveydenhuoltoon ja meillä on paljon vahvuuksia, mitä me halutaan sitten jakaa tässä näin myös muille. Meillä on
monipuoliset vastaanottotoiminnat. Meillä on vielä kiireellisen hoidon yksikkö, joka toimii 10 asti, eli täältä saa myös äkillisiin vaivoihin apua. Ja sitten on vuodeosastot ja erityinen tämmöinen meidän silmäterä on meidän kotisairaalatoiminta, joka on varsin kehittynyttä tällä alueella ja halutaan sitten myöhemmin laajentaa sitä. Lisäksi meillä on suun terveydenhuollon palvelut erittäin hyvällä mallilla ja moni muukin asia. Meillä tiimimalli meillä on otettu käyttöön. Ja tässä on siitä sitten karttakuvaa, eli siellä on 4 tiimiä ja sitten on vielä hoitajalääkäri työpareihin jaettu. Tämän käynnistäminen koronan takia toki on ollut takkuilevaa, koska työvoimaa on voitu tai jouduttu käyttämään muuhun ja sen takia sitten se eteneminen on vähän hidastunut, mutta nyt ollaan taas päästy uuteen vauhtiin. Tässä on sitä kotisairaalasta vielä niin kuin mainoskuva. Tämä on resurssoitu 8 sairaanhoitajalla ja tämä mahdollisti aikoinaan sen, että meillä pystyttiin yksi vuodeosasto niin kuin lakkauttamaan ja tämä on niin kuin korvaa sairaalassa tapahtuvaa hoitoa ja tämä varmaan halutaan niin kuin laajennettavaksi koko alueelle, kun ASSI-sairaala tulee ja paikat vähenee ja ikääntyminen tuottaa lisää tapauksia, niin tätä tarvitaan. Meillä kustannukset näkyy tuossa. Perusterveydenhuollon kustannukset meillä on korkeammat kuin mitä maassa keskimäärin ja mitä tässä Kanta-Hämeessä. Ota seuraava. Mutta sitten tarvevakioiduissa sote-kustannuksissa Riihimäki kuuluu tuonne alimpaan neljäkseen. Eli se, että on satsattu perusterveydenhuoltoon, niin näkyy näissä sote-kokonaisnettomenoissa. Ja selvästi. Sitten seuraava. Haasteena niin meillä kuin ehkä koko Kanta-Hämeessä on lasten ja nuorten mielenterveyspalvelut ja laajemminkin päihde- ja mielenterveyspalvelut myös aikuisilla. Ja me ollaan nyt tässä viime hetkellä vielä satsattu siihen nuorten osalta, kun meillä ei ollut palveluja ollenkaan. Että me pari sairaanhoitajaa ollaan siihen perustettu tehtävät ja myös psykologille. Eli sillä tavalla ollaan siihen panostettu. Mutta niin kuin tulevaisuuden kannalta sitten haasteena on todellakin, että miten me tämä taklataan, tämä mielenterveys- ja päihdepalvelut. Ja toinen semmoinen iso pompsi on tämä hoivan ja kotihoidon tilanne, jossa on suuri henkilöstöpula, mitä ei yhtään ole auttanut tämä mitoitus, mikä on sinne tulossa, että yksityisetkin toimijat vähentävät paikkojaan, kun eivät saa henkilökuntaa. Ja tästä on jo meidän hoitoketju on jo kokonaan niin erittäin suurissa vaikeuksissa. Riihimäelläkin meillä pitkäaikais tai odottaa niin kuin 14-16 ihmistä osastoilla hoivaan pääsyä. Ja heistä tätä vauhtia voi tulla sitten pitkäaikaispotilaita. Että tämä on semmoinen erityinen asia kanssa. Perusterveydenhuollolle niin kun sen kannalta niin kaikkein keskeisintä on toki lakia noudattaa, eli saavuttaa se 7 vuorokauden hoitotakuu, jota onneksi on vähän viivästetty. Mutta vielä keskeisempää on saavuttaa hoidon jatkuvuus, koska siihen hoidon jatkuvuuteen ja sen tarjoamiseen asiakkaille, erityisesti niille, joille hyötyy, niin perustuu niin kuin perusterveydenhuollon ja koko meidän terveydenhuollon järjestelmän niin tämä vaikuttavuus ja myös kustannukset. Eli tässä on itse asiassa Hämeessä tehty tuolla Päijät-Hämeessä, niin Kanetti niin tuosta väitöskirjatyöstä, että missä on todistettu se, että tämä hoidon jatkuvuus on se tärkein asia. Ja miten nyt sitten meillä täällä, me aika alussa ollaan, että täällä on hirveästi tehtävää, mutta tämä koko homma mun nähdäkseni lähtee siitä, että rakennetaan luottamusta ja yhteistä tavoitetilaa ja otetaan siihen työntekijät ja asiakkaat mukaan, jotta saadaan sitten optimoitua kokonaisuuksia ja hyvään lopputulokseen niin kuin mentyä.
Ja sitten ymmärsin, että teillä on tässä nytten seuraavaksi aika tärkeitä päätöksiä edessä ja toivotan näihin päätöksiin viisautta ja lämpimästi tervetuloa tänne Riihimäelle. Kiitoksia. Paljon kiitoksia ja erittäin informatiivinen, hyvä, napakka esitys meille. Ja tietysti jos olisi ollut joku kysymys, niin olisi varmasti ehditty vielä yksi tai kaksi ottaa, mutta toisaalta me varmaan päästään näiden aiheiden pariin kyllä. Mutta tuleeko mieleen joku kysymys, joka haluttaisiin esittää? Mä luulen, että nyt varmaan aika malttamattomina kokouksen osalta, joten suuret kiitokset ja kiitos hyvästä työstä myös. Taputetaan uudelleen. Näin meillä huudetaan esiintyjät uudelleen estraadille. Avataan virallisesti Kanta-Hämeen hyvinvointialueen valtuuston kokous ja aluksi ihan pari sanaa tuttuja asioita kokousjärjestelyistä. Tässä kokouksessa läsnäolijoiden toteaminen ja mahdolliset äänestykset toteutetaan nimenhuudolla. Edelleen edellisten kokousten tapaan mahdolliset muutosesitykset aluehallituksen päätösesityksiin toimitetaan puheenjohtajalle sähköpostilla Jukka Lindbergin osoitteeseen, eli se tuttu osoite jukka.lindberg@hame.fi. Niin mikäli teillä on muutosesityksiä, niin toivotaan nämä sähköpostimuodossa, jolloin ne sitten tulee varmasti oikein ja saadaan heijastettua tuonne seinälle. Toki nyt jos on teknisiä mahdottomuuksia, niin pystytään muuhunkin, mutta tämä olisi se toivottu menettely. Ja tilajärjestelyjen vuoksi puheenvuorot pidetään istumapaikalta, sieltä omalta paikalta, ja mikrofoni tuodaan puheenvuoron pyytäjälle. Ja valitettavasti meillä on sama tilanne kuin edellisessä kokouksessa Forssassa, eli täällä salissa niin joudutaan olemaan siis kaikki todella hiljaa, jotta kuullaan, koska täällä ei ole muuta kuin nyt tässä puheenjohtajan paikalla niin tämmöinen kaikuva mikrofoni, ja muissa tapauksissa nämä kuljetettavat mikrofonit on nyt teknisistä syistä sellaisia, että se ääni kantautuu sinne striimiin, eli katsojille, mutta ei kuulu kaikuna tässä salissa, joten pitää meidän kunnioittaa sitten puhujia niin, että ollaan oikein hiljaa ja kuunnellaan keskittyneesti. Ensi kerralla koitetaan korjata tämäkin tilanne sellaiseksi, että meillä on parempi saliääni vielä, mutta tällä varmasti pärjäämme. Ja edelleen muistutan, että puheenvuoron pituus voi olla enintään 5 minuuttia, tai se on se meidän yhdessä sopima toivepituus. Ja nyt kohta 42, nimenhuuto ja kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteaminen. Kokous kutsuu hallintosäännön 89 pykälän mukaan lähetettävä viimeistään 5 päivää ennen kokousta. Samassa ajassa on kokouksesta tiedotettava yleisessä tietoverkossa hyvinvointialueen verkkosivustolla. Kutsuvaltuutetuille on toimitettu 19. toukokuuta 2022 ja kokouskutsu on julkaistu Kanta-Hämeen hyvinvointialueen verkkosivuilla samana päivänä. Ja nyt toimitetaan nimenhuuto. Ahonen Antti. Ahtiainen Marko. Paikalla. Aittola Eija. Läsnä. Belik Minna. Paikalla. Pitter Riku. Paikalla. Eve Anne. Paikalla. Filatov Tarja. Paikalla. Granlansson Sanni. Paikalla. Haikka Anniina. Hakamäki Petri. Olen. Heikkinen Jari. Paikalla. Heinonen Miia. Paikalla. Heinonen Timo. Olen. Hirviö ja Alpo. Paikalla. Hostila Eveliina. Paikalla. Heckman Johanna. Paikalla. Isosuo Juha. Kyllä. Jokinen Hanna. Paikalla. Jormanainen Lauri. Paikalla. Järvinen Piritta. Paikalla. Kankaanmäki Päivi. Kyllä. Kirkkola Helenius Tarja. Kontturi Maija. Täällä. Koskinen Johannes. Paikalla. Kuparinen Seppo. Olen. Kylliäinen Kylli. Kyllä. Laine Petri. Paikalla. Lartama Mika. Paikalla. Lehkonen Helena. Paikalla. Lehtiläsalmi Heli. Paikalla. Lehto Juhani. Paikalla. Leinikka Antti. Kyllä. Lepola Kaisa. Paikalla. Lindgren Anne. Paikalla. Lintonen Emmi. Paikalla. Löytynoja Reijo. Metsäranta Tiina. Paikalla. Mäkilainen Kirsi. Paikalla. Mäkinen Vesa. Paikalla. Nyholm Pentti. Paikalla. Närkki Aino. Paikalla. Olkinuora Pia. Paikalla.
Pekonen Aino-Kaisa. Paikalla. Penttilä Mika. Paikalla. Ranitkumar Prabhakaran. Paikalla. Ranne Lulu. Paikalla. Rautio Sari. Paikalla. Reima Aapo. Paikalla. Ristavaara Heini. Paikalla. Räsänen Päivi. Paikalla. Saari Hannele. Paikalla. Sipola Veli-Antti. Silpola, anteeksi. Soinikoski Mirka. Paikalla. Suojala Leena. Paikalla. Tammilehto Noora. Paikalla. Taponen Merja. Paikalla. Turja Teppo. Paikalla. Vantta ja Karri. Paikalla. Viisak Johan. Paikalla. Täällä on nyt ollut ilmeistä sekaannusta näiden varavaltuutettujen kutsumisessa tänne. Nyt on tulossa sitten Terhi Lehtonen. Pentti Nyholmin sijaisuus ei ole kuulemma kutsuttu, mutta oli merkattuna. Ja sitten Irma Taavela Annina Haikan tilalla, joka Annina Haikkakin on töissä, eikä ilmeisesti ole lainkaan puhuttu. Mutta parannetaan juoksua näiden toimistossa olevien tietokatkojen tulee, voidaan varmaan kirjata sinne. Kyllä, juu. Hyvä, todetaan näin, niin sitten, elikkä nyt toi Ahonen oli poissa, Haikka poissa ja tossa, elikkä. Elikkä nyt on nyt siis 55 ja 2 varaa paikalla. Todetaan, että paikalla on 55 valtuutettua ja 2 varavaltuutettua. Hyvinvointialueesta annetun lain 108 pykälän mukaan aluevaltuuston päätösvaltainen, kun vähintään 2/3 valtuutetuista on läsnä. Näillä puheilla todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Siirrytään käsittelemään kohtaa 43, pöytäkirjantarkastajien valinta. Kanta-Hämeen hyvinvointialueen hallintosäännön 110 pykälän mukaan aluevaltuusto valitsee jokaisessa kokouksessa 2 valtuutettua tarkastamaan kokouksesta laaditun pöytäkirjan siltä osin, kun pöytäkirjaa ei tarkasteta kokouksessa. Pöytäkirjan tarkastajien vuorossa olisivat valtuutetut Tarja Filatov ja Petri Hakamäki. Ovatko henkilöt suostuvaisia tehtävään, eli käytännössä ovatko paikalla koko kokouksen ajan? Eli valitaan Tarja Filatov ja Petri Hakamäki pöytäkirjan tarkastajiksi. Siirrytään käsittelemään kohtaa 44, Kanta-Hämeen hyvinvointialueen johtajan valinta. Ensimmäisenä varsinaisena asiana on siis pykälä 44, Kanta-Hämeen hyvinvointialueen johtajan valinta. Ja aluevaltuusto perusti hyvinvointialueen johtajan viran kokouksessaan 8.3.2022. Samalla se päätti, että viran kelpoisuusehtona on ylempi korkeakoulututkinto ja riittävä johtamiskokemus. Aluehallitus julisti viran haettavaksi kokouksessaan 8.3.2022. Hakuaika oli 21.3.–18.4. Hakuajan kuluessa virkaa haki peräti 24 henkilöä, joista 22 hakijaa täyttivät kelpoisuusehdot. Aluehallitus perusti kokouksessaan 8.3. haastatteluja varten valintatyöryhmän, johon kuuluivat aluevaltuuston ja aluehallituksen puheenjohtajistot. Lisäksi haastatteluihin osallistuivat Maija Talvinen Wilma Consulting Oy:stä ja projektipäällikkö Matti Korkala Oma-Hämeen valmistelutoimistosta. Valintatyöryhmä päätti kutsua 9 hakijaa haastattelujen. Haastattelujen jälkeen valintatyöryhmä päätti kutsua henkilöarviointiin 4 hakijaa, ja valintatyöryhmä päätti kutsua kaikki henkilöarviointiin kutsutut 4 henkilöä aluevaltuuston esittäytymis- ja haastattelutilaisuuteen, joka pidettiin 10. toukokuuta. Aluehallitus on käsitellyt hyvinvointialuejohtajan valintaa kokouksessaan 16.5. Aluehallituksen yksimielinen päätösesitys valtuustolle on seuraava. Aluehallitus päättää ehdottaa
valtuustolle, että se valitsee Olli Naukkarisen Kanta-Hämeen hyvinvointialueen hyvinvointialuejohtajan virkaan. Avaan tästä asiasta keskustelun. Valtuutettu Kylli Kylliäinen. Kiitos. Missä se mikrofoni? Halusin tulla tänne alas asti. Kiitoksia oikein paljon. Minä pyydän ensinnäkin anteeksi, että vahingossa lähetin tämän muutosesityksen Jussi Savolalle. Piti siis tietenkin lähettää Jukka Lindbergille, mutta tämä vahinko on ilmeisesti korjattu nyt. Joo, arvoisa puheenjohtaja ja kaikki arvoisat aluevaltuutetut ja ihmiset siellä nettimaailmoissa, missä YouTubessa jossakin ovat. Tämä on tärkeä valinta, todella tärkeä valinta. Ja olen iloinen siitä, että saan elää Suomessa, joka on demokraattinen maa, ja täällä voi tehdä myöskin muutosesityksiä näihin valintoihin. Olen iloinen siitä, että Suomi on demokraattinen maa, ja me saadaan demokraattisesti valita täällä ihmisiä niihin tehtäviin, jotka ovat äärimmäisen tärkeitä tehtäviä. Ja niin kuin tässä tuli esille, että tämä on tärkeä kokous ja me olemme tekemässä sellaista valintaa, joka on äärimmäisen kyllin tärkeä, sanon nyt tälleen kyllimäisesti. Haluan nyt sitten tämän oman valintani hyvinvointialueen johtajaksi kertoa, ja se on, hän on Sally Leskinen. Hän on minun valintani alueen johtajaksi. Ja miksi? Minäpä kerron teille. Johtaja ylilääkäri Sally Emilia Leskinen, lääketieteen tohtori, on monissa liemissä keitetty. Ja koronakurimuksen keskellä hänet on kyllä koeteltu, niin kuin meidät kaikki on koeteltu. Ja hän on siitä koettelemuksesta hienosti selviytynyt. Hän on myös ihminen isolla iillä, joka tarkoittaa sitä, että hänessä on tämmöinen empaattinen, eettinen puoli. Hän on väsymätön terveydenhuollon uudistaja, eettinen ja empaattinen johtaja, jolla on käsittämätön kyky toimeenpanna yhdessä tehtyjä päätöksiä. Se uudistus, mitä me ollaan täällä aluevaltuustossa jo valmisteltu ja mikä on jo pitkälle viety, ja tämä uusi maailma, mikä odottaa meitä ensi vuoden alussa, niin me ollaan käymässä semmoiseen maailmaan, joka tarvitsee uudenlaista johtajuutta. Uudenlaista johtajuutta, jossa osallisuus ja työntekijöiden sekä kansalaisten hyvinvointi ja rohkeus uuteen vievät tulevaisuuden sote-visiota eteenpäin. Sally on juuri sellainen ihminen. Hän on uudenlainen johtaja. Hänessä ilmenee paljon sellaisia ominaisuuksia, mitä johtajassa tulee olla, kun käymme kohti tätä tulevaa. Minä kyllä tiedän, että minä yritän 5 minuuttia, mutta nyt on niin tärkeä asia. Sally Leskinen omaa ilmiömäisen kyvyn johtaa ihmiset kohti yhteistä päämäärää. Sally Leskisestä puhutaan hyvää kaduilla ja aitovierillä. Hänen persoonansa aitous ja tunnetaitojen ja tilannekuvan hahmotuskyky ovat vertaansa vailla olevia ominaisuuksia. Sally Leskinen on viestinnän ammattilainen. Hän ei jätä ketään ulkopuoliseksi, vaan osaa tuoda viestin kaikkien ulottuville. Olemme hakemassa johtajaa hyvinvointialueelle. Sally Leskinen on oikea valinta tähän tehtävään. Hän omaa sekä sosiaali- että terveysalalta kylliksi substanssiosaamista, joka on äärimmäisen tärkeää tässä asiassa, ja myös kokemusta. Häntä motivoi kehittäminen, ihmisistä välittäminen. Henkilöarvioinnissa ilmenevät monet upeat puolet hänestä. Hän on erittäin hyvä kognitiivisissa valmiuksissansa ja erinomainen numeraalisissa ja kielellisissä hahmottamisessa. Hän on todella upea ihminen. Ja hänellä on hieno kyky ratkaista työssään kohtaamia ongelmia ja oppia uutta. Ei ole enää paljon. Sally Leskisen vahvuuksista mainittakoon muutama. Hän on positiivinen yhteistyöhakuinen tiimijohtaja.
Hänellä on kylliksi paineensietokykyä. Hän on empaattinen, innostunut ja innostava. Hän on itsenäinen ja päätöksentekokykyinen. Hän on energinen, vastuullinen ja tavoitteellinen ja tunnollinen. Ja hänellä on myös laaja kokemus erikoissairaalan hallinnan. Tämä osa on muuten siinä mun, jos siihen voit heittää sen sinne esille. Niin tämä osa on siinä mun tekstiosuudessa, minkä minä olen jättänyt tuohon muutosesitykseen. Eli tässä kerrotaan hänen kokemuksestansa, kaikesta siitä, missä hän on ollut mukana. Vastuullisella lääkärillä hän on johtanut Kanta-Hämeen pandemiaryhmää. Hänen paineensietokykynsä on tullut hyvin esille vakavina aikoina, joita olemme yhdessä eläneet viimeiset vuodet. Henkilöstön hyvinvoinnin puolesta Salli Leskinen on pistänyt itsensä likoon. Eli hänellä on tällaista osaamista, mikä liittyy nimenomaan nyt sitten siihen henkilöstöosaamiseen, substanssiosaamisen lisäksi. Valitaan Salli Leskinen hyvinvointialueen johtajaksi. Kiitos. Merkitään Terhi Lehtonen saapuneeksi kokoukseen. Ja seuraava puheenvuoro on valtuutettu aluehallituksen puheenjohtaja Kaisa Lepola. Valtuutetut, pidän puheen nyt täältä, näin kun oli kaiketi toive, että täältä paikaltaan istuen niin osuu noihin kameroihin sinne striimaukseen paremmin. Joo, meillä on ollut tosi mittava prosessi ja paljon hyviä hakijoita ja valinta ei ole ketään vastaan, vaan tähän tehtävään nyt niin kuin yksimielisenä esityksenä parhaimman puolesta. Me ollaan hakemassa meidän hyvinvointialueelle sosiaali- ja terveydenhuollon, mutta myös yleisjohtamisen hallinnon ammattilaista, talousosaajaa, politiikalle yhteistyöntekijää, vahvaa sellaista johtajaa, joka omaa ison kokonaisuuden. Ja kukaan meistä ei varmaan ajattele niin, että monikin varmasti olisi nämä tehtävät ja kokonaisuuden hallinnut, mutta tämän mittavan prosessin lopputulemana kuitenkin arviointityöryhmä tai valintatyöryhmä ja aluehallitus oli yksimielinen, että Olli Naukkarinen täytti niin soveltuvuuden kuin kokemuksen kuin sen yleisjohtamisen osalta nämä johtajalta vaadittavat koko hyvinvointialuetta tukevat tehtävät parhaiten. Ja sen vuoksi edelleen haluan toistaa ehkä tässä sen aluehallituksen näkemyksen siitä, että miten tämän mittavan prosessin tulemana kuitenkin sitten löydettiin yksimielinen esitys niin sieltä valintatyöryhmästä kuin aluehallituksesta. Kiitos. Kiitos. Oliko muita puheenvuoroja? Valtuutettu, oliko Merja Taposella puheenvuoropyyntö? Joo, valtuutettu Merja Taponen. Kiitos puheenjohtaja. Ennen kokouksen alkua saatiin Riihimäen seudun terveydenhuoltokuntayhtymän terveiset ja se päättyi sanoihin, että oikein hyviä työntekijöitä on vaikea löytää. Ja näinhän se näinä aikoina on. Nyt meillä kuitenkin tähän tehtävään olisi sellainen henkilö tarjolla ja useitakin henkilöitä, mutta kuten Kylli Kylliäinen tuossa aluksi sanoi, niin tai teki ehdotuksen Salli Leskisen valinnasta tähän hyvinvointialueen johtajan tehtävään, niin nyt kerron teille, että olen tästä asiasta hänen kanssaan samaa mieltä. Eli meillä on siis ensinnäkin Salli Leskinen on loppusuoran hakijoista korkeimmin koulutettu. Hän on tohtoriksi väitellyt. Hänellä on myös talous- ja johtamiskoulutusta Aalto-yliopistosta MBA-tutkinnon verran. Ja hänet on tosiaan monessa liemessä koeteltu, ei vähiten tässä pandemia-aikana. Hän on erittäin hyvin perehtynyt tämän hyvinvointialueen substanssiin sen ehkä suurimmalta toimialalta, eli terveydenhuollosta, ja ei pelkästään erikoissairaanhoitoon, vaan on tehnyt hyvin laajasti yhteistyötä myös perusterveydenhuollon kanssa ja tuntee tämän alueen. Sosiaalitoimen alueen hän pystyy
varmasti hyvin omaksumaan ja oppimaan sillä tavalla, kun hyvinvointialueen johtajan tehtävä sitä vaatii. Hän on tälläkin hetkellä tekee tiivistä yhteistyötä pelastustoimen kanssa ensihoidon asioissa. Eli on tähän substanssiin todella hyvin perehtynyt ja osoittanut johtajan taitonsa käytännössä niin, että kaikki kantahämäläiset ovat sen viestintävälineiden kautta pystyneet ihan omakohtaisestikin havaitsemaan. Ja hän henkilönä on ratkaisukeskeinen, kykenee nopeasti tarttumaan toimeen, kun tilanne vaatii. Hän ei tee asioita yksin, hän on yhteistyöjohtaja ja hänellä on aina 100 lasissa, kun hän pyrkii ja tekee työtä meidän kantahämäläisten eteen. Ja paitsi tämä substanssiosaaminen, hän tuntee alueen, hyvinvointialueen maantieteellisesti hyvin ja hänellä on nämä valmiit verkostot. Hän pystyy heti lähtemään tätä työtä tekemään. Hän on valmis siihen. Ja meillä kantahämäläisillä ei ole varaa menettää Salli Leskistä. Hän on hyvinvointialueen myös asukkaiden. Hänellä on hyvinvointialueen asukkaiden vahva luottamus, näin sitä aistin. Toki tutkimustulosta tästä ei ole, mutta näin tältä se näyttää ja tältä se tuntuu. Eli kannatan Salli Leskisen valintaa hyvinvointialueen johtajaksi. Kiitos. Kiitos. Nyt en näe muita puheenvuoropyyntöjä. Kiitos kaikille tätä virkaa hakeneille. Me saimme runsaasti hakemuksia ja pääsimme hyvien joukosta. Pääsemme nyt valintaa suorittamaan. Eli päätän keskustelun ja siirrytään vaalitoimitukseen. Ja nyt tulee pitkä litania käytännön ohjeita ja tähän vaalin toimittamiseen liittyen. Hyvinvointialueesta annetun lain 45 pykälän mukaan hyvinvointialuejohtajan valitsee aluevaltuusto. Hyvinvointialuejohtaja voidaan valita joko toistaiseksi tai määräajaksi ja hän on virkasuhteessa hyvinvointialueeseen. Kantahämeessä hyvinvointialuejohtaja valitaan toistaiseksi voimassa olevaan virkasuhteeseen. Hyvinvointialuelain 45 pykälän toisen momentin mukaan, jos hyvinvointialuejohtajan vaalissa kukaan ei ole saanut yli puolta annetuista äänistä, toimitetaan uusi vaali kahden eniten ääniä saaneen välillä. Tässä vaalissa eniten ääniä saanut tulee valituksi, eli siis pitää saada yli puolet annetuista äänistä. Hallintosäännön 113 pykälän mukaan, niin siellä käsitellään siis näitä vaaleja koskevia yleisiä määräyksiä, niin pykälän 2 momentin mukaan enemmistövaali toimitetaan suljetuin lipuin, jos yksikin luottamushenkilö sitä vaatii. Tässä vaiheessa esitän, että hyvinvointialuejohtajan vaali toimitetaan suljetulla lippuäänestyksellä, niin kuin henkilövalinnoissa on hyvä. Sopiiko tämä aluevaltuustolle ensinnäkin? Kyllä. Todetaan siis, että hyvinvointialuejohtajan valinta suoritetaan suljettuna lippuäänestyksenä. Edelleen hallintosäännön 114 pykälän mukaan enemmistövaalissa äänen voi antaa kenelle tahansa vaalikelpoiselle ehdokkaalle. Vaalikelpoisten ehdokkaiden nimet heijastetaan tuonne takana näkyvälle seinälle, eli näitä vaalikelpoisia, eli kelpoisuusehdot täyttäviä hakijoita meillä oli 22 henkilöä kaikkiaan. Ja sitten seuraavat ohjeet suljetun lippuäänestyksen toteuttamiseksi. Hallintosäännön 113 pykälän toisen momentin mukaan suljetussa lippuäänestyksessä äänestäjän on taitettava äänestyslippu siten, ettei sen sisältö ole näkyvissä, niin taitetaan. Äänestyslippuun kirjoitetaan ehdokkaan etu ja sukunimi. Olennaista on, että äänestyslipuista käy selvästi ilmi, ketä ehdokasta valtuutettu tarkoittaa. Hallintosäännön 113 pykälän mukaan äänestyslipussa ei saa olla asiattomia merkintöjä. Äänestysliput annetaan aluevaltuuston puheenjohtajalle puheenjohtajan määräämässä järjestyksessä. Meillä on siis sitä varten täällä puitteet. Hallintosäännön 114 pykälän mukaan, kun enemmistövaali toimitetaan suljetuin lipuin, kokouksen pöytäkirjan tarkastajat toimivat samalla ääntenlaskijoina ja avustavat muutenkin vaalitoimituksessa, jollei aluevaltuusto toisin päätä. Ja näin ollen ehdotan, että vaalin
laskijoina toimivat tämän kokouksen pöytäkirjan tarkastajat. Eli Tarja Filatov ja Petri Hakamäki, sopiiko tämä aluevaltuustolle? Sopiiko henkilöille ja aluevaltuustolle? Hyvä, eli todetaan, että tämän vaalitoimituksen ääntenlaskijoina toimivat tämän kokouksen pöytäkirjan tarkastajaksi valitut Tarja Filatov ja Petri Hakamäki. Näin, ja valtuuston sihteeri avustaa ääntenlaskijoita. Ja äänestys toimitetaan nyt sitten seuraavasti. Jokaiselle valtuutetulle on jaettu tai jaetaan parhaillaan tässä toimiston väki avustaa äänestyslippu. Nyt alkaa tapahtua. Ja äänestys toimitetaan siten, että jokainen valtuutettu tuo vuorollaan täytetyn äänestyslipun ja pudottaa sen tässä edessäni olevaan vaaliuurnaan. Salin vasemmassa laidassa, niin kuin minusta katsottuna, on äänestyskoppi, jossa lapun voi halutessaan käydä täyttämässä. Vaihtoehtoisesti äänestyslapun voi täyttää myös omalla paikalla, mutta halutaan, että on tämä mahdollisuus, jotta se vaalisalaisuus säilyy. Läsnä olevat valtuutetut kutsutaan aakkosjärjestyksessä äänestämään yksi kerrallaan. Kun äänestys on päättynyt, pidetään lyhyt kokoustauko äänten laskemisen ajaksi. Ja kun äänet on laskettu, ääntenlaskijat antavat puheenjohtajalle kirjallisen ilmoituksen, ja minun tehtävä on julistaa vaalin tulos. Ja nyt vielä vaalin sujuvan kulun kannalta, siis täältä kutsutaan ihmisiä aakkosjärjestyksessä äänestämään, niin kun tiedätte oman nimenne lähestyvän, eli aakkosissa oma nimi on lähellä, niin tulkaa sillä tavalla valmiiksi, että saadaan tämä mahdollisimman sujuvasti, koska nyt tässä on tätä hyppimistä hiukan edessä, niin saa laittaa nimen paikalta tai tuolta kopista, mutta järjestäydytään niin, että sieltä ihmiset pääsee sujuvasti tulemaan ja ollaan valmiina jättämään se lappu, kun oma nimi huudetaan. Ja nyt vielä kysyn, että onko nämä äänestysohjeet ymmärretty ja onko valtuutetuilla tässä vaiheessa kysyttävää? Onko ymmärretty? Tulee yksi kysymys. Voiko poistua? Voiko? Niin. Mun mielestäni ei. Äänestys olla tässä ja sitten sitten. Joo, ei mielellään nyt ehkä poistuta sitten vielä tässä kohdassa, vaan ollaan tässä salissa tämän äänestystapahtuman ajan ja äänestysmenettely on siis ymmärretty ja hyväksytty. Näin. Ja nyt vielä ääntenlaskijat voisivat vaikka tarkistaa, että urna on tyhjä. Tyhjä on! On uskottu! Haluatteko, että me kallistetaan tätä? No niin, hei, järjestystä saliin. Ja nyt siis äänestys voi alkaa ja sihteeri alkaa nyt kutsua valtuutettuja äänestämään ja nyt ehkä multa puuttuu vielä lippu. Oliko mulle äänestyslippu? Ja hei, ollaan hiljaa ja yritetään keskittyä tähän tapahtumaan. Täällä on vaalirauha nyt salissa ja puheenjohtaja arvostaa vielä, jos saa myöskin äänestyslipun. Ahonen on. Kiitos. Ahtiainen Marko. Aitto Aija. Velik Minna. Peter Riku. Eli Anne. Filatov Tarja. Graalaasonen Sanni. Lehtonen Terhi. Hakamäki Petri. Heikkinen Jari.
Heinonen Mia. Heinonen Timo. Hirvioja Alpo. Hostila Eveliina. Heckman Johanna. Isosuo Juha. Jokinen Hanna. Jormanainen Lauri. Järvinen Piritta. Kankaamäki Päivi. Kirkkola-Helenys Tarja. Kontturi Maija. Koskinen Johannes. Kuparinen Seppo. Kylliäinen Kylli. Laine Petri. Lartama Mika. Lehkonen Helena. Lehtilä Salmi Heli. Lehto Juhani. Leinikka Antti. Lepola Kaisa. Lindgren Anne. Lintonen Emmi. Löytynoja Reijo. Metsäranta Tiina. Mäkilainen Kirsi. Mäkinen Vesa. Närkki Aino. Olkinuora Pia. Pekonen Aino-Kaisa. Penttilä Mika. Ranjitkamar Prabhakaran. Ranne Lulu. Rautio Sari. Reima Aapo. Ristavaara Heini. Räsänen Päivi. Saari Hannele. Silpola Veli-Antti. Soinikoski Virka. Suojala Leena. Tammilehto Noora. Taponen Merja. Turja Teppo.
Vantta ja Karri. Ja Viisak Johanna. Okei, 644. Ja Irma Taavela on sitten viimeinen. Ehkä nyt on kaikki sitten paikalla. Tiedoksi, että Irma Taavela saapuneeksi kokoukseen. Ja arvoisat valtuutetut, nyt kaikki valtuutetut ovat äänestäneet ja tässä vaiheessa pidämme tauon, jotta äänet saadaan lasketuiksi ja kokous jatkuu sen jälkeen, kun äänet on laskettu. Voidaan poistua siksi ajaksi ja ottaa vaikka, siellä oli kahvia, kakkutarjoilua ja sihteeri ja ääntenlaskijat, olkaa hyvät. Kokous keskeytetään. Pitää olla tarkkana. Onpa tämä jotenkin, tämä nostatti vähän tunnelmia, tuli semmoinen niin kuin jännitys tähän. Hyvin vedätty, Sanni. Kiitos. Joo. Se pelastusalueella on varahenkilö, missä on sitten maski huutella.
ainakaan... Kokousta. Eli äänestyksessä on annettu ääntä. Tämä on toinen kuulutus, eli aloitetaan kokous ihan näillä hetkillä puolen minuutin päästä, niin jos viimeiset ihmiset saadaan vielä paikoilleen saliin. Pyydän, että jos voitte hoputtaa viimeiset ihmiset. Kyllä se järjestyy. Arvoisat valtuutetut, jatketaan kokousta ja julistan äänestyksen tuloksen. Vaalissa on annettu kaikkiaan 59 ääntä ja äänet jakautuvat seuraavasti. Mikko Komulainen 1 ääni, Sally Leskinen 14 ääntä ja Olli Naukkarinen 44 ääntä. Arvoisat valtuutetut, totean, että hyvinvointialueesta annetun lain 45 pykälän toisen momentin mukaisesti Olli Naukkarinen on saanut yli puolet annetuista äänistä. Kanta-Hämeen hyvinvointialueen aluevaltuusto on valinnut Olli Naukkarisen hyvinvointialuejohtajaksi. Lämpimät onnittelut valinnasta. Kiitos.
Tässä. Olli Naukarinen, sinut on juuri valittu Kanta-Hämeen hyvinvointialueen historian ensimmäiseksi hyvinvointialueen johtajaksi ja nyt annamme sinulle mahdollisuuden käyttää puheenvuoron, mikäli niin toivot. No kiitoksia. Kyllä sitä muutaman sanan voisi sanoa. Ihan hetki. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki Oma-Hämeen tai Kanta-Hämeen asukkaat. Olen hyvin otettu tästä tuloksesta. Toisaalta olen myös huojentunut siitä, että tämä ei mennyt ihan yksimielisesti, vaan on selkeä vaali ollut, joten ei ainakaan ole siinä mielessä sen enempää tästä sanomista. Mutta muutama ajatus, joka tänään iltapäivällä kirjoitin lyhyesti ylös. Mä oon asunut Tokiossa silloin, kun mä olin parikymppinen ja siellä mulla oli tapana kerran viikossa jutella meidän talonmiehen kanssa. Hän oli tällainen Citibankista eläkkeelle jäänyt rahoitusammattilainen. Hänen englanninkielensä oli erinomaista. Japanissa on tapana, että seniorit pysyy jollain tavalla aktiivisena elämänsä loppuun asti. Tyypillisesti hoitaa puutarhoja tai turvaa lasten koulutietä urbaanissa kaupungissa. Me keskusteltiin tämän talonmiehen kanssa kerran bonsaipuiden kasvattamisessa. Yleensä luullaan, että se leikkaaminen on se juttu, mutta se ei ole. Eli se tärkein asia, kun kasvatetaan bonsaipuita, on se, että ruukku on riittävän pieni ja kastelua tehdään juuri oikea määrä. Tämä ruukun pienuus on ehkä valtion toimesta nyt hoidettu valmiiksi näille hyvinvointialueille, mutta tämä kasteluhomma jää sitten meille. Ja kun tulee näin ulkopuolelta tällaiseen yhteisöön ja saa näinkin suuren luottamuksen, niin se täytyy ottaa hyvin nöyränä vastaan ja tiedostaen, että odotukset saattaa olla aika suuret. On suuri riski sille, että sorrutaan sateentekijäsyndroomaan, jossa odotetaan, että sormia napsauttamalla suuri johtaja laittaa asiat järjestykseen. Mä uskon, että mä osaan annostella tätä vettä ja ajoittaa sen kastelun oikein niin, että tästä meidän Oma-Hämeen bonsaipuusta rakentuu horisontaalisesti ja vertikaalisesti harmoninen kokonaisuus, joka levittää ympärilleen hyvinvointia. Mä oon tutkinut vähän näitä organisaatioita, niin pelastustoimea kuin näitä kuntayhtymiä 11 kuntaa. Ja jokaisessa niistä on tehty joitakin sellaisia asioita, jotka on tehnyt muhun tosi ison vaikutuksen. Ja myös valmisteluorganisaation dokumenteissa on joitakin todella istutuskelpoisia siemeniä. Seuraavaksi on tiimin kokoamisen aika. Ja siinäkin voin ilokseni todeta, että tiedän, että siellä on hyviä ammattilaisia. Eräästä heistä puhuttiin kovin kauniisti, seurasin lähetystä tuolta netin päästä. Ja sitten tästä ruukusta vielä pikkasen. Kyllä sitä ihan hiukan voisi suurentaa. Ainakin sen verran, ettei rahoitusta täältä Kanta-Hämeestä valuteta muille alueille. Ja se, että tämä alue pitää puolensa, tarkoittaa sitä, että yhtenäinen Kanta-Häme, jossa Oma-Häme, kunnat, maakuntaliitto ja erityisesti te poliittiset päättäjät saatte selkeän selkänojan tehdä edunvalvonnalle. Nöyrä kiitos luottamuksesta. Mennään tästä yhdessä eteenpäin. Kiitoksia. Lämpimät onnittelut valinnasta ja tulemme varmasti tutuiksi tässä porukalla tulevina aikoina, mutta tässä vaiheessa ensinnäkin arvostetaan sitä, että saatiin myös meidän vastavalittu johtaja tänne paikalle esittäytymään, koska niin paljon on Teams-ruutuja ja muita ruutuja tässä tuijoteltu, että aina ihmisten livenä kohtaaminen on arvokasta ja arvostamme sitä, että pääsit paikalle ja onnea matkaan. Ja nyt medialla on mahdollisuus
mikäli haluavat, niin haastatella meidän uutta hyvinvointialueen johtajaa vielä tämän tilaisuuden jälkeen, mutta kaikkea hyvää uuteen tehtävään. Kiitoksia. Ja vielä haluan, jos sopii puheenjohtaja, niin kiittää valintatoimikuntaa. Sanotaanko, että rekrytointiaikataulu oli varsin kunnianhimoinen, mutta siihen tilanteeseen nähden varmaan välttämätön. Ja on aina rekrytoitavana ilo olla mukana ammattitaitoisesti hoidetussa prosessissa. Kiitos teille siitä. Hyvä. Näin on tämä kohta tullut käsiteltyä loppuun ja hyvinvointialueen johtaja on nyt valittu. Ja sitten siirrytään paperinmakuisimpiin hommiin, eli kohtaa 45, hallintosäännön päivittäminen. Aluehallituksen päätösesitys valtuustolle on seuraava. Aluehallitus esittää valtuustolle, että 1. Se hyväksyy liitteenä olevan hallintosäännön. 2. Hallintosääntöä käsitellään seuraavan kerran aluevaltuuston syyskuun kokouksessa. Ja tämän hallintosääntö astuisi voimaan 1.6.2022. Avaan keskustelun hallintosäännön päivittämisestä. Ensimmäinen puheenvuoro Antti Leinikka, valtuutettu. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Mä en tee mitään muutosehdotusta, mutta toivoisin, että jatkossa keskustellaan asiasta. Siellä on yksi vakanssi, tämä järjestämisjohtaja. Ja kun kattelin ja lueskelin sitä toimenkuvan 8 kohtaa moneen kertaan, niin sehän on hirvittävän vahva. Sillä on hyvin keskeiset asiat näpeissään. Ja hallintosäännön mukaan se järjestämisjohtaja esitteli asiat hyvinvointialueen johtajalle. Ja sieltähän ne tietysti menee sitten aluehallitukseen. Ja pikkasen vainoharhaisena kysyn, että ei kai tämä menettely nyt sitten keskeisissä asioissa niin kuin syrjäytä lautakuntien valmistelua, kun tällä elimellä ei ole mitään. Minusta tällä pitäisi olla hyvin, hyvin vahva lautakunta, jotta myös nämä asiat tulisi lautakunnan valmisteluun ja esittelyn kautta hallitukseen, eikä menisi järjestämisjohtajalta suoraan hyvinvointialueen johtajalle ja sieltä edelleen kiertäen, jättäen lautakuntatason väliin. Esitän tätä vaan niin kuin mietittäväksi jatkossa. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta. Otetaan myös muut puheenvuorot ja sen jälkeen, jos valmistelutoimiston puolelta halutaan vastata kysymyksiin. Mutta seuraava puheenvuoro on valtuutettu Juhani Lehto. Hyvät valtuutetut toverit, hallintosääntö on se asiakirja, jolla me annetaan omaa valtaamme hyvinvointialueen muille toimijoille. Kannattaa lukea tarkkaan hallintosääntö siitä perspektiivistä, että mitä tässä ollaan tekemässä. Tässä esimerkiksi annetaan lautakunnille ensimmäiseksi tehtäväksi järjestää omalta osaltaan sosiaali- ja terveyspalveluita, nämä kaksi sosiaali- ja terveydenhuollon lautakuntaa. Haluaisin suoraan sanoen tehdä tutkimuksen siitä, että kuinka moni meistä osaisi määritellä, että mitä tarkoittaa järjestää verbi tällaisessa kohdassa. Kysyin sitä aluehallituksessa ja sain ainoa vastaus oli se, että tämä tarkoittaa sitä, että jos avi on sitä mieltä, että täällä hoidetaan asioita hyvin, niin avi tietää sitten, että se on tämä lautakunta, joka vastaa. Ei se ehkä ihan näin ole. Minusta tämä ei ole niin kuin loppuun asti mietitty. Toinen, mitä ei ole mietitty loppuun asti, on ajatus siitä, että nämä johtajat, toimialan johtajat, heillä olisi taloudellinen päätösvalta, jota rajataan ainoastaan budjetissa, mutta ei hallintosäännössä lainkaan. Ja jos muistetaan, niin aikaisemmin hallintosääntökeskustelussa tuli jo esiin, että investointipäätösten osalta
ne menee kaikki hallitukselle ja valtuustolla ei ole investointipäätöksiin, jos noudatetaan tätä hallintosääntöä, mitään vaikutusvaltaa. Minusta on ongelma se, että me tehdään tätä hallintosääntöä nyt pala palalta ja edes ne palat ei ole valmiita, vaan ne pitää vielä katsoa kokonaisuudessaan läpi. Mä ymmärrän, että virkamiesvalmistelussa ei ole paljon resursseja, mutta olisin vähän sitä mieltä, että meidän pitäisi perustaa aluehallitusta vähän pienempi poliittinen ryhmä, joka ottaisi omalta osaltaan vastuuta siitä, että me käsiteltäisiin tätä hallintosääntöä tässäkin vaiheessa kuitenkin kokonaisuutena, vaikka mä ymmärrän sen, että niitä palasia pitää tuoda, jotta saadaan edes asiat jotenkin eteenpäin kunkin palasen osalta. Mua huolestuttaa tällä hetkellä, että ensi syksynä, kun meillä on budjetti, meillä on strategia ja meillä on paljon muuta isoa, niin tämä hallintosääntö sitten laitetaan sinne keskelle, niin näinköhän me keritään silloin jo enää perehtyä riittävästi. Ja toivoisin, että aluehallitus voisi miettiä uudestaan sen päätöksen, joka sillä tähän asti on, että aluehallitus kokonaisuudessaan on se elin, joka vastaa myös valmistelusta. Totta kai se vastaa siitä, että mitä esityksiä tänne tuodaan. Lopetan. Seuraava puheenvuoro oli valtuutettu Päivi Räsänen, oliko pyytänyt? Joo, kyllä, Päivi Räsänen. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Täällä kiinnitettiin huomiota jo tähän järjestämisjohtajan virkaan ja itsekin sitä tässä kokonaisuudessa ihmettelen. Niin kuin mielestäni tässä johtajistossa nämä kaikki muut johtajat, siis tämä ikäihmisten, perhe, vammais, sosiaalipalveluiden, terveydenhuollon, konserni- ja tukipalveluiden ja sitten sosiaali- ja terveysjohtajavirat, nämä on selkeät. Siellä on selkeät vastuualueet ja myös sitten alaiset näillä johtajilla. Mutta tämä järjestämisjohtajan tehtävä, jossa on tätä strategian jalkauttamista ja kehittämishankkeita, yhteisestä tilannekuvasta huolehtimista, niin kuin minua ihmetyttää se, että eikö nämä tehtävät kuuluisi niin kuin luonnostaan näiden muiden johtajien toimenkuva ja tietenkin sitten ennen muuta tälle hyvinvointialuejohtajalle. Tämä järjestämisjohtajan tehtäväkuva jää mielestäni aika epämääräiseksi ja myös sitten se kysymys, että onko hänellä alaisia. Ja ymmärsin sen, että nämä virat on jo laitettu hakuun, eli ne on siellä aluehallituksessa jo päätetty ja laitettu hakuun, mutta jäin niin kuin itse pohtimaan sitä, että olisiko mahdollista, että tässä vaiheessa tätä järjestämisjohtajan virkaa ei vielä kuitenkaan täytettäisi, vaan katsottaisiin, että tuleeko sellaiselle oikeasti jotain tarvetta vai pärjättäisiinkö me näillä muilla johtajilla. Mutta mielelläni tähän myös sitten kuulen vastauksia ja selvennyksiä, että miksi tällaista erillistä järjestämisjohtajaa tarvitaan. Kiitos. Ja nyt ei muita puheenvuoropyyntöjä taida olla, joten otetaan vielä tähän valmistelutoimistosta, kun tuli ihan selkeitä kysymyksiä, niin jos haluatte käyttää puheenvuoron. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Me ollaan nyt ajautumassa tässä valmistelussa semmoiseen taitekohtaan, jossa tämä mun viime kesänä perustama niin kuin kätilöorganisaatio, valmistelutoimisto alkaa siirtämään niin kuin tavallaan sitä ihan reaalista käynnistämistä noille lopullisille varsinaisille johtajille. Tätä keskustelua on nyt käyty siitä, että minkälaisia johtajia me tässä kohtaa tarvitaan, niin ihan sieltä valtuuston seminaareista asti. Ja aina on tullut joku vinkkeli, joku näkökulma, että juuri tällaista johtajaa ei tarvittaisi. Mä oon taas täysin vakuuttunut siitä, että me tarvitaan nyt johtajia, jotka käynnistää tämän organisaation, sen järjestämisvastuullisen organisaation. Me ollaan pyritty kuvaamaan se järjestäminen eri yhteyksissä niin kuin perusteellisesti, kun ollaan pystytty. Ja
Me ollaan jätetty myöskin näiden johtajien hierarkiasuhteet auki, ja se aluehallituksessa ihan selkeästi todettiin. Kysymys on myöskin siitä, että me tarvitaan tämmöinen järjestämisjohtaja, joka on myöskin hyvinvointialueen johtajan niin kuin vapaa-agentti tietyllä tavalla tässä, koska hyvinvointialueen johtajan energia ja asiat kohdistuu myöskin ulospäin ulkopolitiikkaan, niin kuin Olli Naukkarin tuossa äsken sanoi. Meillä on aika isoja rahoituksen kysymyksiä, joita isot hyvinvointialueet suoraan sanoen haluavat ottaa rahaa pois sellaisilta hyvinvointialueilta, joilla ei ole yliopistosairaala. Mä itse asiassa tässä kohtaa ajattelisin, että me ei voida jättää yhtään näistä tehtävistä täyttämättä, mutta muistutan, että mehän ollaan puhuttu käynnistämisvaiheen johtamisrakenteesta, joka sitten, kun strategian kautta saadaan lopullinen organisaatiorakenne, niin me kirjoitetaan lopullisesti meidän konsernirakenne, toimielinrakenne, johtamisrakenne ja keskeiset hierarkiat tai näiden henkilöiden hierarkiasuhteet hallintosääntöön. Ja totta vieköön on varmaan aika viisasta, että tämä meidän tuleva valittu johtaja on siinä mukana. Eli tämä on nyt pyritty kirjoittamaan niin kuin siihen asti, että me saadaan tämä käynnistymään, tämä hyvinvointialue. Me saadaan se häiriötön käynnistysaikaan ja monet näistä ihan tärkeistä näkökulmista, mitä edustajat niin kuin Leinikka ja Räsänen ja Lehto otti esille, ne tulee myöhemmin käsiteltäväksi. Mutta jarruttaminen tässä kohtaa olisi mun mielestä kohtalokasta. Kiitos. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelua. Olisiko ollut vielä? Joo, ole hyvä. Niin. Teppo Turja käyttää, valtuutettu Teppo Turja vielä puheenvuoro. Haluaisin kysyä, että nyt näiden valittavien johtajien, tulevien valittavien johtajien kohdalla, niin onko tehty selväksi se, että heidän virkasuhteensa saattaa olla hyvin lyhytkestoinen, kuten Lindberg äsken mainitsi, että tullaan katsomaan, mikä se lopullinen tarve on. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, me ollaan juurikin yhdessä aluehallituksen puheenjohtajiston kanssa määritelty tämä prosessi, jolla nämä henkilöt nyt valitaan. Ja siinä on ihan selvä kaksivaiheinen niin kuin määräaikaisuus, joka näille ihmisille ihan selkeästi kertoo. Kiitos. Ja keskustelu on päättynyt. Hallintosäännön päivittäminen hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti. Eli ei tullut muita esityksiä, tuli vain huomioita tässä keskustelussa. Eli hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti ja päätetään kohdan 45 käsittely. Siirrytään kohtaan 36. Eli mennään lautakuntien henkilövalintoihin, terveyden ja toimintakyvyn edistämisen lautakunnan vaali. Aluehallituksen päätösesitys valtuustolle on seuraava. Aluehallitus esittää valtuustolle, että se valitsee toimikaudekseen terveyden ja toimintakyvyn edistämisen lautakuntaan 13 jäsentä ja yhtä monta henkilökohtaista varajäsentä sekä nimeää jäseniksi valituista lautakunnan puheenjohtajan ja kaksi varapuheenjohtajaa. Puolueet ovat sopineet terveyden ja toimintakyvyn edistämisen lautakunnan kokoonpanosta, eli on käyty etukäteen neuvotteluja kokouksen sujuvuudenkin varmistamiseksi. Ja pyydän heijastamaan nyt seinälle puolueiden esittämät jäsenet ja varajäsenet, eli puolueet esittävät aluehallitukseen seuraavia jäseniä ja varajäseniä. Voisi olla ehkä hyvä lukea ne pöytäkirjaan vielä. Oikeastaan kysyn, että riittääkö se, jos näkyy tuossa seinällä, niin pidetään ihan pieni lukuhetki. Eli kysyn, voidaanko valita lautakuntaan jäseniksi ja varajäseniksi tällä taululla olevat henkilöt. Lupasin antaa tähän pienen lukutauon, niin voidaan hyväksyä näin ja puolueet esittävät näistä jäsenistä puheenjohtajaksi Pia Olkinuoraa ja varapuheenjohtajiksi ensimmäinen varapuheenjohtaja Päivi Kankaanmäki ja toinen varapuheenjohtaja oli Kirsi Mäkilaine. Hyväksyttäneen, hyväksytty. Ja näin on tullut lautakunta valittua ja tämä kohta loppuu käsitellyksi. Siirrytään käsittelemään kohtaa 47.
Lasten, nuorten ja perheiden lautakunnan vaali. Aluehallituksen päätösesitys valtuustolle seuraava. Aluehallitus esittää valtuustolle, että se valitsee toimikaudekseen lasten, nuorten ja perheiden lautakuntaa 13 jäsentä ja yhtä monta henkilökohtaista varajäsentä sekä nimeää jäseniksi valituista lautakunnan puheenjohtajaa ja kaksi varapuheenjohtajaa. Ja edelleen, niin kuin edellisessä kohdassa, puolueet ovat ennakkoon sopineet lautakunnan kokoonpanosta ja ne on heijastettu seinälle. Eli puolueet esittävät lautakuntaan näitä seinälle heijastettuja jäseniä ja varajäseniä. Ja nyt kysyn, voidaanko nämä henkilöt valita yksimielisesti? Hyväksytään ja puolueet esittävät näistä henkilöistä Riku Bitteriä puheenjohtajaksi ja Eveliina Holstila ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi ja Kylli Kylliäistä toiseksi varapuheenjohtajaksi. Voidaanko hyväksyä? Yksimielisesti hyväksytty. Ja näin on lautakuntaan valittu edellä mainitut jäsenet ja onnea valituille, kohta loppuun käsitelty. Ja siirrymme käsittelemään kohtaa 48 turvallisuuslautakunnan vaali. Aluehallituksen päätösesitys on valtuustolle tuttu, eli aluehallitus esittää valtuustolle, että se valitsee toimikaudekseen turvallisuuslautakuntaan 13 jäsentä ja yhtä monta henkilökohtaista varajäsentä sekä nimeä jäseniksi valituista lautakunnan puheenjohtajan ja kaksi varapuheenjohtajaa. Ja tässä puolueet ovat siis sopineet lautakunnan kokoonpanosta ennakolta tällaisen esityksen, joka on heijastettu seinälle. Ja kysynkin nyt, että voidaanko nämä henkilöt valita turvallisuuslautakuntaan jäseniksi ja varajäseniksi yksimielisesti. Kyllä voidaan valita, eli yksimielisesti valittu. Ja puheenjohtajaksi esitetään Heini Ristavaaraa ja ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Emmi Lintosta ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Mika Penttilä. Voidaanko valita? Voidaan valita. Ja näin ollen turvallisuuslautakunta on valitut jäsenet on tullut, tai tämä kokoonpano on tullut valittua ja kohta turvallisuuslautakunnasta on loppuun käsitelty. Siirrytään kohtaan 49 yksilöasioiden jaoston vaali. Aluehallitus esittää valtuustolle, että se valitsee yksilöjaostoon 7 jäsentä ja yhtä monta henkilökohtaista varajäsentä sekä nimeää jäseniksi valituista jaoston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan. Ja seinälle on heijastettu puolueiden yhteinen esitys. Voidaanko nämä henkilöt valita? Kyllä voidaan. Edustaja Helena Lehkonen, puheenvuoro. Joo, arvoisa puheenjohtaja. En todellakaan ole eri mieltä, etteikö voida valita, vaan että nyt kun me ollaan valittu tässä tämä terveyden ja toimintakyvyn edistämisen lautakunnan, lasten ja nuorten ja perheiden lautakunnan ja turvallisuuslautakunnan henkilöt, miksei myös yksilöjaostonkin vaalin, niin ajattelisin, että nyt kun lautakunnat aloittaa toimintaansa 1.10. niin, ja nyt meillä on selvillä, ketkä ovat puheenjohtajia, niin ainakin itse kun tätä hiljaista tietoa paljon olen tutkinut, niin ajattelisin, että olisi erinomaisen hyvä, jos nyt poliittiset tahot tässä ennen 1.10. Niin kuin varsinaista toiminnan aloittamista, niin kutsuisivat vähän kokoon esimerkiksi sivistyksestä ja hyvinvoinnista vastaavien lautakuntien puheenjohtajistoja koko Kanta-Hämeen alueelta, miksei turvallisuuslautakunnan puolelta pelastuslautakunnan puheenjohtajistoa ja sosiaali- ja terveyslautakunnan puolelta sitten taas vastaavasti näistä asioista vastaavia puheenjohtajia niin, että me saataisiin vähän niitä niin kuin poliittisesti tärkeitä asioita puhuttua auki ennen kuin varsinainen toiminta alkaa. Niin tämmöisen puheenvuoron halusin tässä kohden käyttää. Kiitos. Kiitos ja valtuutettu Antti Ahonen. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon puheenjohtaja. Kannatan lämpimästi aluevaltuutettu Helena Lehkosen puheenvuoro. Eli tämähän on tällainen evästyshenkinen puheenvuoro, mutta kun täällä on paikalla näitä valittuja, tärkeisiin tehtäviin valittuja puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja, niin on hyvin tärkeää, että vaikka se varsinainen kokoustaminen alkaa lokakuussa, niin on mahdollisuus paitsi tavata näitä merkittäviä yhdyspintoja, niin kuin rajapintoja kunnissa, kuntayhtymissä, ja sitten myöskin aloittaa täysillä perehtyminen näihin tehtäviin. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos evästävistä puheenvuoroista. Tämä oli varmasti hyvä viesti eteenpäin, mutta otetaanko kuitenkin, me ollaan tässä yksilöasioiden jaoston vaalissa ja kysyn vielä kerran, että voidaanko hyväksyä nämä henkilöt tehtäviin varsinaiseksi ja varahenkilöiksi.
yksimielisesti hyväksytty ja puheenjohtajaksi Rajin Kumar Prabhakaran puheenjohtajaksi ja sitten varapuheenjohtajaksi Aino Närkki. Voidaanko hyväksyä yksimielisesti? Voidaan hyväksyä. Ja näin ollen yksilöasioiden jaoston vaali on suoritettu ja henkilöt on valittu tehtäviin ja tämä kohta loppuun käsitelty. Siirrytään käsittelemään kohtaa 50, Kanta-Hämeen hyvinvointialueen tilinpäätös ja toimintakertomus vuodelta 2021. Aluehallituksen päätösesitys valtuustolle on seuraava. Aluehallitus esittää valtuustolle, että se hyväksyy Kanta-Hämeen hyvinvointialueen vuoden 2021 tilinpäätöksen 1.7.–31.12. ja myöntää vastuuvapauden tilivelvollisuuden sille tilikaudelta 1.7.–31.12.2021. Avaan keskustelun tästä asiasta. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Ja näin ollen tilinpäätös on hyväksytty ja vastuuvapaus tilivelvollisille myönnetty. Ja kohta 50 loppuun käsitelty. Ja siirrymme kohtaan 51 aluevaltuuston syksyn 22 kokousaikataulu, eli viimeinen asiakohta. Aluehallitus esittää valtuustolle, että aluevaltuuston kokouspäivät syksyllä 22 olisivat nämä seuraavat, jotka listalta näkyy, eli 22.8.–23.8. olisi tämä strategiaseminaari noissa ilmoitetuissa kellonajoissa. Ja 29. kello 17, 25.10. kello 17 ja 13.12. kello 17. Avaan keskustelun näistä kokousasioista. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti. Kohta 51 on loppuun käsitelty. Oliko valtuutettu Mirka Soinikoskella, meillä tuossa lopussa, niin todetaan tuo valitusosoitus ja sitten meillä on aloitteita, mutta ole hyvä, jos haluat käyttää puheenvuoroni. Itse asiassa olisin kysynyt juuri sitä, että aloitteet kiertävät täällä vielä. Täällä oli sellaisiakin aloitteita, jotka ei ole tullut mainituksi, niin että ehtivät eteen, niin siitä kannoin huolta. Joo, mä tarvitsisin niistä aina niin kuin nyt. Kot ja esittäjät, niin voidaan sitten ehkä vielä. Oliko se tässä? Eli nyt on tullut runsaimmiten aloitteita, mikä kertoo valtuutettujen aktiivisuudesta. Mä luen nyt vain näistä otsikot, eli ne siirretään tuonne valmisteluun. Eli aloite omaishoidon neuvottelukunnan perustamisesta Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle, valtuutettu Miia Heinonen. Julkisen perusterveydenhuollon ja työterveyshuollon avosairaanhoidon yhteensovittamisen kokeilu Kanta-Hämeeseen. Tässä on runsaasti allekirjoituksia valtuutetun Minna Beelik johdolla. Kenes jättämä tämän virallisesti oli? Eläkkeelle siirtyvien maksuton terveystarkastus sisältäen myös muistin kartoituksen, ja tämä on Anne-Eve Loppi. Ja useita muita valtuutettuja. Aloite henkilöstöneuvoston tai muun vastaavan perustaminen Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle yhdeksi neuvoa antavaksi toimielimeksi. Tiina Metsäranta, ja valta kuuluu kansalle. Ja aloite omaishoidon neuvottelukunnan perustamisesta Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle Miia Heinonen ja useita muita valtuutettuja. Valtuustoaloite. Lapsivaikutusten arvioinnista, lapsibudjetoinnista. Nuorisovaltuuston puheen läsnäolo-oikeudesta sekä lapsikoordinaattorin toimesta. Tässä ei ole kyllä nyt vielä allekirjoituksia. Kenes aloite tämä oli? Mirka Soinikosken aloite ja muita allekirjoittajia. Oliko muita aloitteita? Meinaatte, että tämä määrä riittää.
Seuraavaa kertaa odotellessa. Lähetetään nämä aluehallitukseen jatkovalmisteltavaksi. Näin. Ja näkö tiedoksi asioina ilmoitetaan, että valta kuuluu kansalle. Valtuustoryhmä on erottanut Jarno Suutarin valtuustoryhmästä 3.5. Perusteena erottamiselle Suutarin omaehtoinen eroaminen VKK-puolueesta. Jäljelle jäävän aluevaltuustoryhmän muodostaa Tiina Metsäranta ja Sanna-Maria Oja. Merkitään tiedoksi ja sitten olemme olemme ottaneet valta kuuluu kansalle valtuustoryhmän jäseneksi Maurizio Sajevan. Eli edellisessä kohdassa nimettyjen henkilöiden lisäksi sitten valtuustoryhmään kuuluisi vielä tämä henkilö, mutta merkitään nämä asiat tiedoksi. Ja ellei muuta, niin olemme tulleet siihen pisteeseen, että aluevaltuuston kokous on päättynyt. Kiitoksia kaikille aktiivisesta läsnäolosta.